Purku tulee, se ohjautuu keskelle. Jokipakka ykkösen passi suoraan Kesslerin lapaan. Niskanen. Matt Niskanen laukoo. Pekka Rinne puolestaan torjuu. Uusi kiekko ja Rinne jälleen kiekon tiellä. Ryan McDonough. New York Rangersin kapteeni ja nykyinen jenkkipuolustaja tässä joukkueessa pelaa kiekon maalin taustalle ja siinä on 1-0 kotijoukkueelle. DJ Oshie pääsee napauttamaan lähietäisyydeltä kiekon Suomi-reppuun, kun 1:08 on pelattuna. Näin on Patrik Laine takaisin kentällä ja Suomi viisikko täynnä. John Carlson. Keskialueen ristiin jättö Blake Wheelerille. Tämä löytää Ryan Kesslerin ja nyt naputellaan kiekko sitten vastustamattomasti ohitse Pekka Rinteen. Nämä poikkikentään tulevat syötöt ja vahva viisikon liike ovat nyt liikaa. Suomen viisikko oli siinä takana kaikki, mutta sieltä tullaan nopea pitte syöttö. Sinisen kulmaa kolmelle kaistalle, takamies tulee siihen ja kyllähän tämä oppikirjamaali on, mutta siinä Suomen viisikko oli takana, mutta oli levällään. Hitaista lähdöstä puuttuu semmoinen rytmi ja liike, että siinä seisovillaan ollaan ja sitten tulee näitä valtavia Stepan paikkaan 3-0. Se on kuin hidastetusta elokuvasta tuo viisikon lähtö omalta alueelta. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että aika usein valitettavasti punalamppu soi omassa päädyssä. Nyt Patrik Laine on sillä tasolla, hän on pystynyt todistamaan itsellensä, että hän pienessä kaukalossa pystyy näissä otteluissa pelaamaan. Vatanen, Laine, Vatanen. Vatanen laukoo, siinä on kaksi miestä linjalla, kiekko päätyy, Laine pelaa sen Barkoville, Barkov, Vatanen. Vatanen, Laine. Laine laukoo, Rantelä tekee maalin! Sieltä se tulee! Patrik Laine tässä turnauksessa ja näissä esiotteluissa ensimmäisen maalin. Ja kun huttu on kuumaa, niin suuta polttaa. Tästä puhuttiin juuri ja tässä oli vaan tätä me odotettiin kirsikkaa siihen hyvän illan päälle ja sieltä se rautainen lanne lähtee. Vatanen hienosti pelaa siinä ahtassa tilassa Laineelle ja sitten lähtee kuuluisa ranne. Nyt se löytää tiensä, kun itseluottamus on kohdallaan, niin se ei mietikään. Se on maaliin menee ja piste. Granlund. Pitkä vaihto takanaan. Rasmus Ristolainen tulee taidokkaasti kiekkoa suojaten. Hyökkäyssuuntaan laittaa siinä Erik Johnsonikin vielä nippuun. Hyvä haasto Ristolaiselta. Rasmus Ristolainen kiekkoa maalille. Quick pompottaa ja 3-2! Rasmus Ristolaiselta huima vaihto. Ja kuten Timo Jutila jo aikanaan sanoi, toimita kiekko maalille ja hyviä asioita tapahtuu. Ristolainen otti homma haltuun siinä keskialueella koko kentän läpi. Oli päästä jo itse sitä läpi, mutta saa uudestaan kiekko ja sitten jenkeille vähän omaa lääkettä sieltä. Kiekko toimitus maalille, Quick eka kertaa haparoi.